No? Jonna näyttää vähän väsyneeltä. Niin näyttää. Pitäisikö meidän piristää vähän, Jonna? No, millä lailla? No, annettais vaikka näitä. Tämmönen pipari. En mä halua antaa pipareita, kun mä haluan ne syödä ihan itse, kun kauhea vaiva oli leipoo. Niin, mutta olisi kauhean ihanaa ilahduttaa ihmistä, kun hän on vähän väsynyt. Toisten ilahduttamisesta tulee hyvä mieli. No okei sitten. Joo. Kyllä tosta riittää ja me voidaan leipoa sit lisää, eiks voidakin? Joo, täällä on paljon, sylläkin riittää. Niin. Ja mullekin. Okei, no niin. Joo. Moi Jonna. No moi. Moi. Moi höpsä ja töpsä. Moi, kun kato mitä meillä on täällä. Kato kun me leivottiin. Oi, ihana tuoksu. Ja kun meistä on kauhean kiva aina ilahduttaa ihmisiä, niin me tänään halutaan ilahduttaa sua. Ai jaa. Sä saisit ottaa tästä piparin. Oi kiitos. Mä otan tommosen enkelin. Ota enkeli. Enkeleitä tarvitaan. Tuliko sulle hyvä mieli nyt, kun sä sait piparin? Joo. Mä voisin lausua teille runon. Hei. Joo. Ihanaa. Mennään metsään metsäsian pesään. Metsäsian pesässä on metsäsian possu. Sillä on pieni metsäsian tossu. Tossussa pieni kilikello kulkunen. Kun sillä kellolla metsäsian possun tossun kilikello kulkusella helistää, metsäsika pesästä ulos nelistää. Hei, ihana! Toi oli tosi hyvä! Oli. Kyllä Jonnalle varmaan tuli nyt tosi hyvä mieli. Onneksi mäkin päätin, että voisit kuitenkin antaa omista. Niinpä. Niin. Niinpä. Kun hänelle tuli hyvä mieli, nyt meille tuli. Hyvä mieli. Oi vitsi. Näin se hyvä kiertää. Mm-hmm. Tuo tosi hyvä piparia. Kiva. Moikka. Hei. Täällä on Ulrika. Hei. Tota, vähän jännittää kyllä nyt. Niin, me ollaan nyt ruotsinkielisessä kerhossa. Mä en osaa yhtään ruotsia. Mut hei, ei mitään hätää. Ulrika osaa kyllä oikein hyvin suomea. Okei. Okay. Niin, mennäänkö ilahduttaa häntäkin? No joo, mennään vaan. Se oli äsken aika kivaa. Niin oli. Moi Ulrika. Hei. Hei. Heippa. Me haluttais tuoda sulle vähän iloa. Me ollaan leivattu höpsän kanssa pipareita. Hei, ne on hirveen hyviä. Varmaan. Mä en meinannut äsken antaa niitä Jonnalle, mut sitten mä ajattelin, että ehkä on ihan hyvä, kun töpsä sanoi, että antaminen ilahduttaa mieltä ja tuli hyvä mieli. Kiva. Niin, halusit säkin? Haluan, totta kai. No niin. Ole hyvä. Oi, kiitos. Toi oli varmaan mun. Varmaan. Hän puhuu vierasta kieltä. Mitä hän sanoi? Hän sanoi tak. Hei, pitäisikö meidän sanoa jotain? Jotain ruotsia hänelle? Jotain vaikka hyvää joulua ruotsiksi? Miten se sanottiin? Minä osaa. Yhtään osaa. Oi että, mä mietin. Hei, Ulrika, nyt me ei muisteta, miten sanotaan hyvää joulua ruotsiksi, niin voitko auttaa meitä? No totta kai voin. Se sanotaan good jul. Good jul? Good jul. Kyllä, good jul. Hei, nyt me osataan ruotsia! Arvaa mitä? No? Mä osaan yhden asian sanoa ruotsiksi. No kerran. Se menee näin. Ja heettä höps. Ja. Fint. Fint. Hyvä. Hyvä. God jul, Ulrika. God jul, Ulrika. God jul, höpsöjä. Hei.